Paranahan on hyvin monipuolinen yritys. Samalla tavalla kuin Laurea, tarjotaan monialaisesti työllistämistä tukevia ratkaisuja, työpaikkoja, erilaisia koulutusratkaisuja. Ja paitsi että siinä opintojen aikana ja opiskelijan valmistuttua, myös elämän aikana kaikissa erilaisissa muuttuvissa tilanteissa pystytään tarjoamaan työpaikkoja ja sitten myös erilaisia lisäkoulutusmahdollisuuksia opiskelijoille ja sitten työntekijöille ihan sinne eläkeikään asti. No, opiskelijat ja nuoret ylipäätään on meille niin kuin todella tärkeä kohderyhmä. Ja jos ajatellaan meidän työntekijöitä tällä hetkellä, niin tosi iso osa on alle 30-vuotiaita. Ajatellaan niin, että siinä alkuvaiheessa me pystytään tarjoamaan heille paljon, mutta myös saamaan hyvin paljon myös sitten matkan varrella. Eli halutaan niin, että meille kiinnitytään ihan siinä opintojen aikana, mutta sitten pysytään myös matkassa ja pystytään siinä tarjoamaan tukea koko sen työuran ajan. Me ollaan lähdetty Lauraan kanssa yhteistyöhön, koska me halutaan olla ammattikorkeakoulujen kanssa paljon tekemisissä, koska opiskelu siellä on niin monipuolista ja tosi käytännönläheistä. Me halutaan opiskelijoilta niitä uusia ideoita ja tuoretta näkökulmaa, mitä me voidaan sitten myös käytännössä käyttää yhteistyön jälkeenkin Paronalla. Me ollaan käyty paljon Laureassa, käytetty heidän tiloja meidän omiin tarpeisiin, käytetty ihan täydennyskoulutuspalveluita, mitä Laurea tarjoaa, käyty rekrytointimessuilla, tarjottu erilaisia työmahdollisuuksia työharjoittelun muodossa tai kesätöissä tai jopa opiskelun oheen. Mutta yksi isompi, mikä sitten meillä myös on projektityöt, mitä opiskelijat tekee kursseilla. Niin toimeksiantona oli luoda sellainen rekrytointi-ilmoituspohja, joka sitten mahdollistaisi sen, että ne rungot niissä ilmoituksissa on aina yhtenäisiä ja sitten työnhakijakunta voisi olla vähän kohdennetumpi. Ja sitten ohessa myöskin haluttiin kehittää Paranan työnantajan mielikuvaa. Mulle jäi päällimmäisenä mieleen se, että kuinka mukava Paranan kanssa oli tehdä yhteistyötä. Että he oli tosi läsnä koko projektin ajan ja niin kuin aina kun meillä tuli jotain kysyttävää, niin he tosi mielellään vastasi ja oli niin kuin tosi sille yhteistyöhaluinen meidän kanssa. Aluksi alettiin käymään niitä vanhoja rekrytointi-ilmoituksia läpi, jonka jälkeen perehdyttiin teoriaan ja sitä sitten hyödynnettiin siinä uuden rekrytointi-ilmoituspohjan luomisessa ja sitten vielä esiteltiin sen Paronalle. Henkilökohtaisesti mulle jäi kyllä ehdottomasti parhaita mieleen se, että millaista rekrytointia voi olla rekrytoijan näkökulmasta ja että montako vaihetta siihen sisältyy ja että miten löydetään se parhaiten soveltuva työntekijä tähän työtehtävään. Parona lähtee innolla mukaan kaikkiin uusiin projekteihin ja lopputöihin, mikäli sulla on sellainen. Me halutaan, että oppilaitosyhteistyö on koko ajan jatkuvaa ja me toivotaan, että me pystytään myös opiskeluiden jälkeen tarjoamaan teille uusia juttuja.